Remo täällä ja jotenkin ihmeen kaupalla mulla on ihan uudet ikkunat tässä tähän giveaway-arvonta kautta sitten seuraava giveaway-videolle. Nyt sitten hoideltuna tänne, eli ohjelman nimi on OBS, mikä nyt varmaankin oli sitten tässä Frapsin latasin myös. Mutta toistaiseksi OBS toimii tähän tarkoitukseen paremmin. Jotenka mitä tässä videossa siis, niin Mov Ristolaisen giveawayn arvonta, pistän sen tänne random comment pikku winneriin kohta. Ja sitten tässä mulla on kaksi sivullista näitä kommentteja, eli siis tottahan toki niitä tuli yli 400 täältä ja niitä on näin paljon taas vaihteeksi. Minäpäs arvon kohtaisen voitteen ja en ole tarkistanut näitä kommentteja, että onko siellä jotain kaksinkertaisena tai ei. Kyllähän tästä nyt alusta ihan näkee, että jos jossain vaiheessa on ylimääräisiä enemmän kuin yksin, kyllä ne näkee tossa jo, mutta mä en tarkastanut näitä kokonaan, koska sitä mun ei tarvii tehdä yksinkertaisesti, koska tässä on tämmönen kommenttihakukone, niin mä voin etsiä sieltä vaan kaikki yksinkertaisesti, jotka on pikkasen enemmän kuin yhden kommentin laittanut, niin kuin esimerkiksi tämä Svah, niin voin pistää sen tänne hakuun ja tadaa, se löytyy tästä näin. Pisti peräti 4 kertaa, no eipä siinä mitään. Eli ei mun nyt välttämättä tarvii ketään niinku you know, bännätä täältä, koska mä pystyn vaan näkemään kaikki, että se on sitten sääntö seuraavien giveawayiden kanssa, että eihän mun tarvi kieltää, että ette laita enemmän kuin yhden kommentin, mutta voittaa voi vaan, jos on vaan yksi kommentti, missä on se PSN. Ja tätä hakukonetta vaan ei voi huijata. Joten ensimmäisenä se Ristolaisen arvonta, tosta otetaan linkki. Oh, suljin sen, mutta pistetään tänne näin hakuun, ja se latailee ne kaikki kommentit sinne näin. Ja ratkaisun hetki lähestyy. Tässä on siis ensimmäisenä paidettavana tämä varsinainen voittaja. Siitä sitten nähdään, että kuka sieltä tulee, niin laittaa mulle viestiä viimeistään tiistaina kello 21. Ja sitten mä otan vielä 2 varavoittajaa, mutta heidän todennäköisyydet voittaa ovat erittäin vähäisiä, koska yleensä aina mä muistan, mitä mä muistan, niin lähes aina, ellei aina, niin 493 kommenttia. Aha, siitä tulikin voittaja. Noniin, siinä on. Mä painoin nappulaa ja vahingossa ei mun olisi pitänyt, mutta no niin, siinä jännitys laukesi saman tien. Janrik Pitkänen, Janrik 20 voitti, ja sitten katsotaan, että tämä PSN, kenties löytyykö se täältä hausta, kun kopioidaan se tänne. Ja siitä löytyy täsmälleen 1 kappale, joten siinä on voittaja. Tosin sitten otetaan vielä toinen haku perään ja katsotaan, että onko tämä herra sitten kommentoinut tällä samalla YouTube-käyttäjällä enemmän kuin yhden PSN, ja vastaus on jälleen, että 1. Elikkä täysin legit voitto, siitä niin. Joten otetaan sitten vielä 2 varavoittajaa, ja ensimmäinen varavoittaja on Jimi Turunen. Nää nyt on tämmösiä nämä varavoittajat, että katsellaan vaan sitten sen pohjalta, että jos vaikka herra Jan-Erik Pitkänen sitten ei ole paikalla. Täälläkin jälleen ihan täysin legit näyttää olevan, ei ole ylimääräisiä kommentteja laitettuna, kuten näkyy, elikkä sinun varavoittaja 1. Ai ai, jäi se kyllä pienestä kiinni nyt taas, mutta sitten uudestaan vielä kai. Eikö täältä pysty valita uudestaan voittaja? No ladataan sitten uudestaan vaan. Niin, tossa näkyy, että käyttäjällä on Total Comments 1, mutta mä nyt tarkistan vaan muuten vaan. Ja sitten se PSN pitää tarkistaa vielä erikseen siitä. Joten toinen varavoittaja on Pauli Hietala, Pauli 3 PSNllä. Katsotaan vielä tossa, niin toskin näkyy taas se Total Comments 1, mutta katson sen täältä kuitenkin. Ja Pauli 1 löytyy tuosta se 1 kommentti. Ja otetaan vielä tämä käyttäjä tästä hakuun. Oho, sieltä tuli Hietala. Ja sitten tietysti kään ei löydy mitään, mutta lisätään se A sinne perään, niin siitä löytyy taas 1. Eli siinä oli voittajat, tai no siis periaatteessa 1 voittaja plus sitten 2 varavoittajaa. Sinne siis Ristolainen ja laittaa mulle viestiä pleikalla, ja PSN on siis Remo Christian, tuossa välissä on vaan sitten se alaviiva, kuten te tiedätte. Ristolaisesta nyt sitten siirtää eteenpäin, mutta tietysti vielä ensi viikon giveaway-videossa totta kai pitäisi tulla Ristolaisen giveaway poisantovideo, eli nämä seuraavien viikkojen giveaway-videot tulee koostumaan sitten 3 osasta. 1 viime viikon pelaajan arvonta, 2 tämän viikon giveaway-pelaaja, 3 sitä vielä edellisen viikon giveaway-pelaajan antaminen pois. Joten voinpa sulkea tämän tuosta noin. Ja sitten pitää varmaankin vähän avata tämmösiä pieniä ongelmia, mitä tuli tässä näin matkan varrella, kuten mä vähän ajattelin, että sieltä tulisi, mutta siis seuraavan giveawayn kanssa sitten taas samat säännöt muuten, paitsi että no, ihan sama teille, mä pystyn tarkistamaan nää sieltä ja mä valitsen voittajaksi vaan se, jolla on 1 PSN kirjoitettuna siellä, tai sitten 1
PS noin. Tietysti mun pitää vielä tarkistaa tuolta Playkalta, että onko niillä PS Plusat. Ja jos ei oo, niin sitten palataan takaisin sorvin ääreen. Ja yksi tämmönen ongelma oli tämmönen kuin esimerkiksi tätä, että jos se sitä plussan kuvaa, koska veljen accountilla on se, jotenka totta kai tää systeemi, niin tää on niin vedenpitävä, että mä kyllä haluan pitäytyä tässä, jotenka mä en nyt voi sille mitään, että jos on semmosia kotitalouksia, missä useimmat henkilöt käyttää pleikkaria ja sitten haluais kuitenkin esimerkiksi joku, jolla ei oo sitä PS Plussa sillä käyttäjällä, no jos oot ainoa, joka teidän taloudesta osallistuu kiveveihin, niin sitten pyydätte sen sinne teidän käyttäjälle, sen PS Plussa. Mitä muuta väliä silloin? Se on vaan semmonen merkki siinä. Mutta itsessään, niin tää on vähän kuin menis ostaa tarjouskahvia kaupasta. Siinähän lukee aina, että enintään 2 pakettia per kotitalous. Tässä on kyse kotitaloudesta. Totta kai on niitäkin kotitalouksia, missä on enemmän kuin yksi pleikkari itsessään, mutta sille, että jos on samassa kotitaloudessa esimerkiksi 2 tyyppiä, jotka haluaa osallistua kivävehen, niin siihen mä nyt en voi mitään. Ja on siis vaan yksi pleikkari. Se oli käytännössä ainoa ongelma, mutta muuten tää systeemi on ihan täysin vedenpitävä, joten mä en lähde tätä muuttamaan nyt sitten. Kaikkia ei voi miellyttää. Se on ihan mahdotonta. Joten tää täältä OPSista tältä erää. Ja nyt hypätään sinne pleikkarille seuraavan kivöven pariin ja sitten katsomaan nuo PS Plusat mahdollisesti sieltä käyttäjiltä. Mutta tämä tässä tältä erää. Joten nyt ollaan siis pleikkarilla. Ja kuten videon otsikosta näkyy, niin Mike Hoffmanin Movember-kortti tulee olemaan siis 2/7. Eli toisella giveaway-viikolla nyt sitten pois annettavana pelaajana. Ihmisen menti 70 tonnia ja ristolaisilla 85 tonnia nähtävästi. Kokonaisuus 90 siis pysyi tässä näin. Kun katsotaan täältä nyt sitten hausta, että ketkä mahdollisesti näistä voittajista, toivottavasti kaikki, pitävät sitä PS Plussaa. Kun otetaan jäämiri 20 ja tällä henkilöllä on PS Plussa, jotenka virallinen voitto lohkesi just niin kuin näin ollen just siitä. Sitten vielä varavoittaja 1, katsotaan täältä. Kenelläkään ei ole PS Plussaa. Jaahas. Niin kuin tällä henkilöllä tässä. Ei näy PS Plussa. Oi voi. Elikkä mennään vielä uudestaan OPSille arpumaan yksi varavoittaja. Mä kyllä katon sen suoraan sitten sieltä, että onko tuota PS Plussaa näkyvillä sitten suoraan sieltä OPSin aloituksesta. Kun Pauli kolmannen nousee siis nyt ykkösvaravoittajaksi sen takia, koska Jimixillä ei ole PS Plus-merkkiä, jotenka Pauli kolmannen nousee siis ykkösvaravoittajaksi tästä. Mutta siis tämä Mike Hoffman niin lähtee muuten siis täysin samalla menetelmillä kuin sitten Ristolainenkin ensi lauantaina kello 21 viikon päästä. Siihen siis jälleen pistäkää sitä kommenttitulvaa tänne ja nyt te tiedätte tämän kuvion, miten tämä homma toimii tämän videon pohjalta, jotenka pistätte sen kommentin. Siihen kommenttiin en vaadi mitään muuta kuin PSN, josta pistätte jonkun toisen kommentin, missä on se PSN-ne. Tai jos pistätte 2 useampaa kommenttia, missä on 2 eri PSN-nää, niin sitten te olette gone. Ja jos siis voitatte vaan, niin jäätte kiinni. Koska emme muuten tarkista niitä, mutta jos te voitatte, niin mä tarkistan. Ja sitten se hakukone löytää huijaajat siis 100% todennäköisyydellä. Ja sillä PSN-käyttäjällä, minkä laitatte, niin siellä pitää olla se PS Plus-merkki siis. Muuten ei voi voittaa. Ristolaisen voittaja Janri 20 pitää laittaa mulle viestiä tiistaina kello 21 mennessä. Muuten Pauli 3 voittaa. Ja Poni pitää laittaa sitten viestiä viimeistään kello 21 torstaina. Ja näin ollen, siinä on se kuvio. Jos haluatte kuulla siis vielä yksityiskohtaisemmat ohjeet, niin menkää katsomaan se Ristolaisen giveaway-video, jos te ette olleet mukana tai ette tienneet vielä siitä ensimmäisestä. Ja mä varmaan tuun sanoa nämä samat neuvot sitten joka ikisessä giveaway-videosta jälkeenkin. Mutta toivottavasti kuviot on selvinen ja sitten vielä pompataan lopuksi OPSiin vielä ihan tähän loppuun. Vielä kaivan siis yhden varavoittajan täältä. Okei, no. Siitä tuli vielä 2 kommenttia hikiseen, mutta kattokaa nyt tätä eroa. Tässä oli 11 tuntia välissä. Niin jos tulee joku hyvä tauko, milloin näkyy, että ei tule yhtään kommentteja pitkään aikaa, niin kyllä mä yleensä siihen länttäsen sitten sen voittoarvon. Mutta vielä näillä kahdellakin sitten nähtävästi mahdollisuus varavoittaja numero 2. Mä laitan siihen ihan täsmälleen niin kuin tämän arvonan jälkeen, että niin, että suljettu tai päättynyt. Jotenka siitä vielä Oskari 2110 varavoittajaksi 2. Ja vielä otetaan täältä tähän testiä. Nyt mä en tietystikään laittanut siihen, että kaikki videot jotenkaan, mutta silti vaan 1 kommentti tällä PSN:llä ja se löytyy just tuosta giveaway-videosta. Ja sitten vielä tällä Oskari Vilenius-käyttäjällä löytyy
myöskin yksi jälleen. Ja sitten vielä juuri nyt tällä hetkellä klikkailen täältä Pleikalta, että onko sillä PS Plus-merkkiä. Ja vastaus on, että on. Joten nyt sitten saatiin voittokavalkaadi sitten loppuun saakka, jotenkaan se siitä. Olisi vielä varmaan yksi juttu, mikä sitten tässä videossa sitten, ennen kuin lähdetään sitten odottamaan ensi viikon vastaavaa giveawayta, niin sitten tässä oli tämä kysely, niin nämä tulokset näyttää nyt tällä hetkellä tämmöseltä. 87, aika hyvin kyllä äänestitte, vaikka mä pistin sen johonkin kuvaukseen vaan, enkä laittanut edes videolle kuvaa, niin kuin screenshottia tästä kyselystä tai mitään. Ja selkeästi nämä tulokset painottuvat positiiviseen suuntaan. Joten katteloo, jos sitä vaikka pistäisi, mutta kun mä nyt kalenteria katoin, niin ei nyt vielä ainakaan ennen elokuuta, jotenkaan siltä pohjalta. Ja näkemin tältä erää sitten vaan viikon päästä jälleen näissä tunnelmissa. Jälleen takaisin täältä näin OBS:n ja Elkaton ja ystävä Haun ja Random Comment Pickerin kanssa. Ja kommenttihakukoneen kanssa. Se siitä.